No niin, tässä siis on tämmönen, että vesi ei oo tosta päässyt virtaamaan, vaan se tässä nyt sit tulvii tielle. Tää on ihan tässä näin. Tää tulvii tossa oikein toi meri. Tää on täältä hallista päin. Tommosta tossa pääsis veneelläkin soutelee. Ei oo saanut siis rumpua avattua. Mut tämmönen on täällä päin tää tilanne, tää kun ei putkesta pääse valuu. Niin soitti nyt tosta itellä, en tiedä. Tällä lähellä muuten tätä varuskunta-aluetta. Mut tommonen, otetaan vielä muutama kuva.